Du byter den lända, du gillar den till den här bara gäng. Minne? Sä sanoit, että mennään tänne. Enää sanonu. Okei, jos sä tuut tohon top 3 tässä matchissa, niin mä liityin sun jäseneksi. 100 euron jäseneksi. Okei, no mä lähden pelaan placementtia. 100 euron! Nyt lähet tonnesti! Mä lähden pelaan placementtia, joi! Mulla pettää. Tää on niinku, tää menee liian lähelle. Mä taistelen top 3. Top 5! Ai ai! 2 ja enää niin karkean 100 sen. Siis sun ei tarvitse tehdä mitään. Pitääks mun niinku kaivaa mun lompakko jo esiin? Kaivele vaan. Toi 4 toimii. Top 4. Mä lähden karkkiin. Siis sä pelaat niin nyhverö, ettei mitään. No top 3 jäsenyys, en mä rupee pelleilee niinku. Joo. Joku nokkaantu stormii! En mä jaksa! Nappo kolmonen! Sä oot niin nyhverö!